Lataa uBlock Origin osoitteesta https://github.com/gorhill/uBlock. Valitse latest ja sieltä uBlock 0.chromium-zip. Pura-paketti ja nimeä purettu kansio nimellä uBlock. Avaa Chromen tai Chromiumin oikeasta ylälaidasta olevasta valikosta laajennukset. Valitse hallinnoi laajennuksia. Laita kehittäjätila päälle. Vasemmasta reunasta valitse lataa pakkaamaton laajennus. Valitse uBlock. Laita uBlock kyläpalkkiin. Sitten vain testaamaan. Seuraavalla selaimen käynnistyksellä Chrome ja kautta tai Chromium ottavat uBlock lisäosan pois käytöstä, joten kytke lisäosa käyttöön, niin sen jälkeen Chrome tai Chromium ei valita mainosblokkarista.